kilpailussa rapa roiskuu ja juttu lentää niin, että heikompia hirvittää. Ja kaiken kruunu... Valitettavasti joudut kärsimään tämän kanssa ainakin 4 päivää. Kyllä. Olkaa hyvä. Se on vähän niinku isompi sitten seuraavaa. Joo, seuraavalle sopii hyvin. Mä oon kauhean ylpeä siitä, että mut on valittu. Mä oon todella ylpeä siitä. Kyllähän se uudestaan, tai tää kapteenin valinta, että pääsi uudestaan valituksi, niin kyllä mä hieman siitä niinku ylpeä oon. Ja... Että ei kaikki ainakaan mennyt ihan mönkään. Niina, jaksa vaan hymyillä tuun mukaan. Sotilallinen kuri ja järjestys ennen kaikkea. Aleksi. IP:n putoaminen oli mulle yllätys. Olen varautunut siihen, että se on ilman muuta joku meistä naisista. Ja se olisi voinut aivan yhtä hyvin olla minä. Ainoa mitä JP oli joukkueelle annettava, oli fyysisellä puolella. Mutta missään vaiheessa hän ei niinku tavallaan päässyt tai halunnut tulla tai muuta niin joukkueen sisään. Semmoista juttua, mitä me voidaan toisistamme heittää, niin ei oikein JP:n kohdalla välttämättä olisi onnistunut. Mario oli semmoinen, minkä kanssa tultiin niinku hirveän hyvin juttuun ja oikein hyviksi kavereiksi. Ja se tuntuu niinku olisi jonkun tosi hyvän kaverin menettänyt. Ja sit tossa just mietittiin Marin kanssa se hetki, mitä kuiskuteltiin tossa, että taitaa itkeä niin kuin loppujen lopuksi molemmat niin kuin ihan omia syviä tuntojakin, että sieltä tulee paljon muutakin. Sitten nousee niin kuin pintaan tämän kaiken väsymyksen ja tämän myötä. Että... Suuren seikkailun toinen kirstukilpailu, Pyhä Pyräs, käydään tänään tässä Posion pettämättömässä säässä. Joukkueiden muonavarastot on täytetty aina seuraaviin seitäkäräjiin asti, joten kisakunta pitäisi olla huipussaan. Tänään kotona katselee Mari ja JP suurta seikkailua. Mutta miten käy Nuortin ja Orjaksen kanssa? Orjas on voittanut tähän mennessä kaikki kilpailut. Olisiko tänään Nuortin vuoro? Tässä on vuotava kiulu, joka on yksi kirstukilpailun palkinnoista. Tätä ehkä tarvitaan myöhemmin suuressa seikkailussa. Ovatko Nuortti ja Orjas ottaneet opikseen vai onko kiusaus tosi kova kurkistaa tänne kirstuun? Tätä harjoittelua tekee mestari. No niin. Nyt on meidän pöydällä sarvet. Ja se on nyt koko lailla valmis. Aleksan kanssa toivottavasti tulisi suojalla kapalla. Viimeksi oli sua systeemi, niin ei varmaan ole niin. Ei varmaan. Viime yö mä oon kuule kisannut, mutta arvokaapa missä. No. Kukkien asettelussa. Uni. Mä melkein toivon, että meille ei tule kukkia asettua. Mä oon nyt sitä mieltä, että kun me mennään sinne taistelutantereelle, niin siinä vaiheessa meillä on yhtenäinen asu. Sitten jokainen päättää, mitä laittaa päälle. Eihän me sitten se, mitä ei tarvitse ruveta, jos joku ei halua laittaa shortseja, niin ei laita. Ja jos joku haluaa laittaa kiimaa, se on, niin laittaa kiimaa sen. Leiko puhutaan. Joo. Puuro, kunnon puuro keittää, niin huolehtii homman loppuun saakka. Eli tiskaa paljunsa ja järjestää sen siihen kuntoon, että seuraava kokkaaja voi sitten jatkaa ikään kuin siitä. Näin. Musta ihana olla koko ajan menossa ja niin täälläkin varmaan ihmiset huomannut, mulle on muutaman kerran huuettu, että jaa hei, että istä Jansku hei, että istu hei ja oon nyt niinku paikallaan vähän, kato tuu meidän kanssa tänne, että mä oon tämmönen vaan. Minussa on ne kaksi puolta. Semmoset, se yksin vetäytyvä, hiljaisuuteen vetäytyvä ja sitten on se älytön säheltäjä. Se on älyttömän harva, joka näkee minusta sen, että jos mulla on tosissaan paha olo tai joku sanoo mulle jonkun ilkeen jutun, niin se on tosi harva ihminen, joka näkee oikeasti sen, että mitä mä ajattelen siitä asiasta, koska mä pystyn hyvin herkästi niinku
hymyilemään vaan ja rupean touhuumaan ja kuittaa mukaan naurulla sen, vaikka se sattuisi minua. Mä hirveän herkästi piilotan ne fiilikset, kun mä en halua niinku näyttää jotakin heikkoutta toisaalta. Mutta se, että mä itken helposti siis myös sille, että mä en mä niinku häpeile sitä, että tunteiden näyttämistä enkä tämmöistä, mutta en myöskään kuitenkaan kaikista asioista mielelläni puhu. Pahaltahan se tuntui niin kuin viimeiseksi jäädä sinne seitäkäräjissä istuun ja tavallaan niin kuin viime vuonna Jutta sanoi, että hän oli se jämäpala, joka kuitenkin oli lopussa siellä ihan finaalissa. Moni kysyi, että minkä ihmeen takia sä laulat virsiä, että sä oot tommonen rääväsuun rämäpää, joka kertoo härskejä vitsejä ja sitten yhtäkkiä sut yllätetään yksin laulamasta jossain virsiä. Niin kuin eilen mut tää kameraryhmä yllätti sitten, kun mä jäin yksi saunaan tonne viimeiseksi, niin mä istuin siinä saunan eteisessä ja siitä näkyy niinku tää järvimaisema sitten, niin suojelusenkeli lauluja lauloi, että niin pitkä matka on kotiin ja näin, niin musta on aivan ihana laulaa tämmösiä hempeitä lauluja yksikseni. Täällä on aivan ihana laulaa aina virsiä täällä saunassa. Mun asenteet on muuttunut tän viikon aikana, niin ehkä eniten Turon kohdalla. Aleksi on mun mielestä kyllä niin kuin todella upea kundi silleen, että se on kyllä sellainen mahtava hengenluoja tässä porukassa. Ja se on kuitenkin aika lailla jalat maassa, ei koko ajan leiju, mikä tietysti aika jo voi olla tuossa joukataustalla mahdollista, mutta niin jalat maassa ja reippaalla erähengellä koko ajan liikkeellä ja huumorimielellä. Se, niin kuin se Aleksin spontaanisuus ja se huumori ja se, niin kuin se on osunut muuhun kyllä ihan kybällä silleen, että meillä on niin kuin, kyllä niin kuin sellainen hyvä yhteys Aleksin kanssa. Ja niin sanotaan, että meidän stereotypiat on eri maailmoista, mutta ei välttämättä, me itse ei välttämättä olla ihan niin kuin eri maailmoista. Tämä aika lailla samalla aaltopituudella mennään. Siis tämä mun armeija tausta, niin varmaan se näkyy sivulliselle, mutta en mä itse koe, että se niin kuin välillä, sanotaan, että positiivisessa mielessä ehkä jossain määrin sit on hyötyä. Kyllä mä sanoisin, että jos Suomen armeijassa olisi enemmän Aleksin kaltaisia upseereita, niin varusmiespalvelus ei olisi niin karu, mitä se ainakin itsellä oli. Että ja omat rajani on tiennyt, eikä ne ole vielä tullut vastaan ja niin kuin sillä tavalla. Ja kilpailu on tullut tosi hienoja, että oikeastaan tätä kaikkea mä oon odottanut. Jotenkin mä niin kuin eilen niin kuin aistin päivän aikana, että Aleksi todella niin kuin päästi mut niin kuin enemmän lähellensä ja niin kuin alkoi näkeen sen Turon, kuka mä oon, ja sitten tuli niin kuin ennen nukkumaan menoa sanoa mulle, että Turo, että sä oot oikeastaan helvetin hyvä jätkä. Ja mulle kyllä oikeastaan tuli vähän kyynel silmään, että se oli niin kuin tosi upea merkki siitä, että mut on otettu kundien rinnalle niin kuin ihan niin kuin täysverisenä jäsenä. Nuortti ja Orjas ovat valmiina kirstukisaan. Tehtävänä on käydä kaatamassa puu järven toisella puolella ja sahata siitä määrämittainen tukki. Tukki tuodaan takaisin tähän rantaan, jossa odottaa 3 valmista tukkia. 4 tukista joukkueet rakentavat pyräksen vedessä olevien paalujen ympärille. Kun pyräs on valmis, yksi joukkueen jäsenistä käy kumauttamassa rumpuun voiton merkin. Tässä on tämä kilpailu. Ja nyt Nuortti ja Orjas, pitäkää taktiikkapalaveri. Ensin mä ajattelin näin, että siinä kun 3 lähtee, niin mähän joudun lähteä siihen itse. Sitten lähtee Niko ja Meeli. Mutta tää nyt on päätettävä, että kuka sinne lähtee. No mä lähden. Mä oon sitä mieltä, minä, sinä, me 3. Eikö Markku? Sitten sinä otatte, te laitatte sen kasaan niin kuin laitatte ja odotatte meitä. Selkeä, kun telinen loppuu, niin lovi, selkeä lovi tähän mittatikku. Eli Petteri vetää asusteen siihen että saa uit. Meillä on siinä niin paljon säpinä, niin ei nyt meille ympätä enempää. Mutta jos mä sanon, niin kyllä mä silti uskon, että meillä on aika paljon paremmin. Ei panikkia, hei. Yes. Hyvä. Jos kaikkien pitää olla se ringin sisällä ja sen jälkeen Petteri lähtee juoksemaan hakemaan kapulaa ja voimaa. Eiks niin? Orjas on ja Nuortista narrin teen taas! Nuortti ja Orjas, ootteko te valmiina? Kyllä! Valmis! Hyvä, joten kisa alkakoon.
paikoillanne, valmiit! Sitä ei voi kahdessa. Hei! Mä oon painava, mutta siinä okei, anna Marko, anna Marko, anna Marko. Se pomppaan parkkua. Okei, ota mä oon. Tosta on parempi. Tää on kaikista paksuin, tempu. Porra. Varsinainen dilemma. Kuorinkilammen ylitys näyttää olevan aika tasaväkistä. Orjas on hivenen edessä. Okei, näytä oikein. Mikä puu? Tuo! Se on tänne päin se päästä, mikä menee yli. Vähän yläpohon. Onko siinä? Onko? Se on siinä. Älä kyllä. Nyt kyllä rukiteen siitä, kohta on pakko tulla. Eli tää rankaa. Meiltä käännetään toisinpäin vielä. Mitä? Miten päin? Ei minä, vedetään vasten päin. Niin vedä vielä, ei oo kunnon reikää. Pari kierrosta. Painetaanko kilpellä jo? Ei vielä, ei vielä. Anna mennä. Siellä. Nuortin metsurit ovat kovassa iskussa ja puu on kaadettu. Orjaksella sahaustoiminta tökkii pahan kerran. Tuli jonkun tän verran yli. Onks näin pitkä? Ei oo, tänne. Ai, sori. Mä jo ihmettelen tän 4 metriä. Noni. Lähempänä tuo. Se on siinä. Ja saha. Saha, haikkati saha. Joo. Ota varmuudessa, että pitää jostain saha jää kiinni. Taivuttamaan. Jalla vaan. Hei! No. Ensimmäinen katkaisu on täältä merkistä. Oh. Onko väliä järjestä? Ai hei, sori, kato. Ei kato, kun menee pitkä. Mene muuta päin. Niin meneekin joo. Hyvä huomio. Hyvä. Mitä huomioita? Mennään mennä vaan. Eikö nyt on se? Tuo poikki. Kaikki on. Mennään mennä vaan. Eihän tää oma peli. Oma peli. Vasemmalle, se perään sinne. Sinne vaan se perä. Tiputaan vaan. Minä oppilaan. Päätä sit jäni näin. Ei päästä hirveesti pyöreen. Kyllä kun mä vaan oppilaan toi tuolla. Tosta poikki. Kirves, okei, okay. Mitä saata tästä? Oliko tää semmoinen alkuperäinen merkki? No oli, mutta ei se oo se kato, kun se on nyt siellä siirtynyt. Missä se merkki? Painetaan. Verolla painaa. Se on merkki, pysty. On. Ota hei, kato. Tumeri pitää tukista kiinni. Paina sitä päätä alas. Pituus menee läpi, tarsittava. Ei telineitä. Tuksakati tuonne, niin mä nostun. Okei, tuu vetämään vaan. Veto. Tuu vaan, tuu Aleksi, nostumaan vaan. No. Siinä. Veneeseen. Mikä nosta päätä? Hyvin menee. Kuna Airo, sä köysit. Missä käy? Varakkaat, no niin, mennään. Tarvitaan vielä, hei pitää karsia toi. Otetaan matkua. Miten nuorti muka tuolla edellä on? No ei se. Ei se oo. Nyt keskitytään tähän. Homma peli. Mit
pituus menee läpi, oksat karsittava. Ei telineensä. Ota kori. Ei teline. Poistelin. Nuortti on siirtynyt johtoon. He ovat saaneet airot ja soutavat takaisin vastarannalle. Joo, hirveä tahdilla. Nyt menee niin kuin. Tarkkaile solut, se voi olla ihan muista. Joo, me tarkkaile. Ei kiinnity mitenkään erikoista, kun... Ota. Narusta tiimoa. Tuu Aleksi ensin. Tää on pieni tänne. Nyt on orjaskin saanut veneen takaisin vesille ja hirvittävä kiri on alkamassa. Ei mitään hätää. Ei täällä käydä uittaa niitä valmiiksi. Mene vino. Molempien tukit näyttävät olevan oikean mittaisia, koska kummatkin joukkueet ovat saaneet köydet käyttöönsä. Meidän jengi on jo tosi lähellä. Mennäänkö nää oikein nyt kasvaa ne varmasti? Turva perkele! No ei mitään. Hei, mikä tää yks ketjä täällä tuolla? Joo, tein. Viekään se sivumaan. Ota rahaa paikalle. Otetaan tää sivu auki. Tää menee sinne taakse ja siihen sinne. Toi taakse ja nää taana. Okei, se on hyvä. Tuppi tonne noin. Katsotaan sille. Tääksetä. Joo, venätään hei. Voitte huutanut, että täällä on poroveneet. Itseä puolella. Näin. Eikö näin? Näin. Hyvin menee. Onko se ok se reikä? No ei ole. Se pitää kääntää. Näin. Se poraa samaan kohdalla. Reikä päälle. Reikä päälle. Reikä päälle. Mikä se on? Nuortti! Mikä se on? Nuortti! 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 On, ei ole vielä. Kaikki sillä puolelle. Tomppa, missä on? Mene sisällä paljon. Mene tosi kevyesti se vede. Nuortilla näyttää olevan pyräs ihan kohta valmis. Ja Orjaksella on vielä aika paljon säätöhommia jäljellä. Poraaminen on pullon kaula, kyllähän näin sen. Kiinni on! Kiinni on! Nuortista Petteri on hakenut rumpukapulan ja ui kohti rumpua kumaltaakseen voiton merkin. Kirstukilpailu Pyhä Pyräs kesti noin puoli tuntia. Kun Nuortti oli saanut pyräksen valmiiksi, Orjaksella oli vielä 3 reikää kairaamatta. Onneksi olkoon Nuortti, ensimmäinen kilpailu, jonka te olette voittanut. Pistäkääpäs pieni tsemppihuuta siihen vielä. Aivan, ja mä luulen, että tuolta Orjaksen puolelta voi tulla aikamoinen kannustus myös. Huutaan vielä vastustajille, hyvä kiva braa! Hyvä kiva braa! Okei, kapteeni Mikko, tästä saat tällaisen ensimmäisen poron nahkan. Voitte laittaa sen ihan mihin haluatte kiinni, mutta pitäkää mukana. Aivan. Ja... Saanko Ai. Tämähän on oikein tunteellista iloista toiminta. Nyt sitten, kattokaapas Nuortti tätä näin, mitä tässä löytyy. Mä meihän tänne nyt kyykkyyn esittelemään tämän systeemin. Tässä on siis tällaiset petankipallot.
palleroita. Sitten täällä on tää hieno vuotava kiulu. Ja sit meillä on kirstu. Onks tää sisällä myös muualla? On ne siellä sisällä, joo joo. Annan ehdottomasti. Tuutsa ja Johannes, kun tänne viereen pääsette siellä päättämään. Kirstu. Mikä on kiulun merkitys? Kapteeni sanoo kirstu tässä. Sanoko kapteeni kirstu? Kirstu on ehdottomasti. Selvä. Tehäs niin, että otetaan nää pari muuta palkintoa tästä pois. Ja toinen kirstukilpailu. Ai minä. Pyräksikone. Jaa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 
voima ja tahto, kun voi vaan olla. Ei tämmöistä mä en ole ennen kokenut. Miten te paneudutte tähän nyt viime iltana ja yönä? Siis psyykkaamista, ravintoa, lepoa, ystävyyttä, läheisyyttä, kaikkea semmoista. Tää oli nimenomaan tehtiin nyt. Siis ei ollut muuta mahdollisuutta. Suuressa seikkailussa on huomenna saaripäivä. Nuortilla ja Orjaksella on haku päällä. Kenellä on haku päällä, miksi ja minkä takia? Se selviää sitten. Muistakaa äänestää kapteeneita netissä tai vaikka tekstiviestinä. Posio vaikenee aurinkoisin mielin. Näiden useiden tappioiden jälkeen niin kuin, ei voisi parempi fiilis olla. Sen niin kuin, huomasi kaikissa, että nyt niin kuin, oli yhteishenki täydellinen ja kaikki meni nappiin. Kirkossa on mut vihitty ja kahden lapsen isää. Mä silti rupean väittämään, että tää on niin kuin hienoin tunne, mitä mun elämässä on tapahtunut, valehtelematta. Että kyllä tää jotenkin näiden alkuvaikeuksien jälkeen niin tommonen siis voitto ja vielä täysin ylivoimainen voitto. Niin se näytti, mihin tää joukkue pystyy. Harvo on muuten näin onnellinen suklaasta, eikö niin? Aivan. On ihan unelmaa. Mikä se on? Nuotti! Kuka voittaa? Nuotti!